Tiina moi, mitä jätkälle nykyään kuuluu? Sori, että mä soitan näin myöhään, mutta nyt sä et saa mulle suuttua. Mulla on viime päivänä ollut aika vaikea keskittyä yhtään mihinkään. Me löydettiin just tää kämppä, ja muijakin lähti kiitää. Mä oon nyt täällä yksin ja mä oon ehkä juonut vähän liikaa. En tiedä, kelle voisi soittaa, en mä sua kuitenkaan usein piinaa. Ja tän jälkeen sä näet, mitä mä oikeesti kelaan. Sori, jos herätin sut, mut puolun jälkeen mä delaan. Kasvaa meillä himassa. Faija hakkas usein mutsia aina, kun se oli pienessä hivassa. Kyllä mäkin siitä osani sain, mut enemmän vaan huutoa ja raivoa. Mä oon aina pelännyt mun faijaa, se on varmaan vähän outoa. Mä olin aina mun mutsin puolelle mun faijaa vastaan. Miten sä voit rakastaa jotain, joka lyö omaa lastaan? On vähän paha olo. Mun on pakko pitää varmaan vähän taukoa. Tää aine vaikuttaa jo. Tajuut sä mun olo tai jaksat sä ymmärtää? Vanhemmat ei tiedä mitään, ei enää mun pää sisään. Hei, jos sä näet mun muijaa, eks muijaa, sano sille mun terveisiin. Mä en rupee kirjoittaa kellekään yhtään mitään jäähyväisiin. Ei vittu, mitä mä oon oikein mennyt tekemään? Mä oon vetänyt aine jo, enkä mä pääs perääntymään. Hei, soita ambulanssi, hei, tai tuu ite jeesaa. Mä pelottaa, mitä mä oon mennyt itselleni tekemään?